ja niin kuin saataisiin taas jostain pilviä vetää. Kuurosateethan se on lupailun väli. Oli niin aurinkoinen aamu. Kyllä se viikonlopuksi lupasi ihan vissiin hyvää. Niin, sunnuntaille. Saattaa jotain pieniä kuuroa, mihinkä osuu. Tulla. Niin on. Rupee pikkuhiljaa taas maistuu tääkin. Kohta kun saa sitä olutta, niin pitäisi tästä kahvia vielä. Kello on jotain 9. Vähän yli 9. Ei tässä taas muuta. Hyvin on lähtenyt päivä perjantai käyntiin. Ihan 5/5. Tänäihin kuviin. Kahvilla.